Johonkin pitäisi hangata itseensä. Niin on riemuissa. Se puskee. Häntä katsotaan pystyssä. Ällistys. Onko nyt vauhti päällä? Oliks kivaa? Oliks kivaa? Tule 2 tosi isoa valkoista jänistä syömässä tänä aamuna. Just ennen 10 kokouksen. Tulivat siitä ja ei välittänyt kyllä mitään, ne pyöri. Mutta on niitä henkiin jäänyt. Pikkusen perässä on. Kyllä ällistys tänne, niin tahan tähän videon pätkälle vielä. Tahan tähän kuvaa sieltä haavasta. Tuletko? Liian lähellä. Niin, hyvä. Näytähän. Näin. Huolasikko. Niin, sä nyt suostu näyttämään sitä niinkö. Minkä näköinen se olisi? Haava siellä. Noin. Sä. Joo. Terveisiä lääkärille. Lähettää ällistys.